Luonto on dynaaminen. Eliöt ja niiden eloton ympäristö, joista ekosysteemit muodostuvat, ovat jatkuvassa muutoksessa. Ekosysteemien muutoksilla on laaja-alaisia vaikutuksia. Ne vaikuttavat ilmaan, jota hengitämme, ruokaan, jota syömme, ja lajeihin, joita havainnoimme. Ongelmana on, että ekosysteemit muuttuvat nyt nopeammin kuin koskaan aiemmin. Ihmisen toiminta, kuten maankäyttö, elinympäristöjen pirstoutuminen, luonnonvarojen ylikulutus ja ilmastonmuutos hävittävät eliölajeja ja kiihdyttävät ekosysteemien muutosta. Tämä antropogeeninen eli ihmisten aiheuttama paine luontoa kohtaan kasvaa, kun ihmisten määrä maapallolla lisääntyy. Emme osaa vielä tarkalleen ennustaa kaikkia sen aiheuttamia muutoksia, koska ekosysteemit ovat monimutkaisia ja ilmastoennusteet epävarmoja. Koska elämme jatkuvan muutoksen keskellä, olemme tavallaan sokeita muutoksille. Esimerkiksi sinun isoäitisi maisema oli aivan erilainen kuin se, missä sinä elät tänään. Ei ainoastaan maisema ole muuttunut, vaan myös sinun suhteesi maisemaan on erilainen kuin isoäitisi. Te molemmat koette normaaliksi sen, missä kasvoitte. Tätä kutsutaan vertailukohdan liukumaksi. Teidän vertailukohtanne ovat erilaiset, koska sinä et voi muistaa, miltä maisema näytti isoäitisi lapsuudessa. Myös sinun elinaikanasi oma käsityksesi siitä, mikä on normaalia, muuttuu, koska muistimme on lyhyt. Tästä vertailukohdan liukumasta seuraa, että yleinen vaatimustasomme ympäristön tilalle laskee jatkuvasti. Emme tajua, kuinka suuria muutoksia ympärillämme tapahtuu, koska vertaamme niitä alkutasoon, jonka satumme muistamaan. Ja tämä johtaa siihen, että hyväksymme aina vain kasvavan ympäristön tilan heikkenemisen kuin huomaamatta. Kuinka sitten voimme tietää, milloin on tapahtumassa jokin todella suuri muutos? No, esimerkiksi käyttämällä ja keräämällä havaintoja luonnosta. Tiesitkö vaikka, että 100 vuotta sitten Suomessa oli vain muutamia hirviä? Myös joutsenet olivat harvinaisia. Näitä molempia lajeja metsästettiin yleisesti. Ainoa, mitä niiden suojelu vaati, oli metsästyksen säätely. Nämä ovat 2 esimerkkiä siitä, että voimme saada aikaan paljon, jos vain tahdomme. Kuitenkaan kaikille lajille ei kuulu yhtä hyvää. Puolet suomalaisista luontotyypeistä on uhanalaisia. Eniten perinneympäristöt, kuten kedot ja erilaiset metsätyypit. Yleisimpiä elinympäristöjemme häviämisen syitä ovat metsätalous, rakentaminen, maatalous ja siihen liittyvä pellonraivaus. Tämä elinympäristöjen häviäminen ja heikentyminen on puolestaan heijastunut lajeihin. Esimerkiksi joka 3. lintu- ja sammallajimme on uhanalainen. Joka 3. tarkoittaa todella monta lajia. Lisäksi tulevaisuudessa myös ilmastonmuutoksen ja tulokaslajien vaikutus luontoomme kasvavat. Näiden uusien uhkien edessä perinteiset luonnonsuojelukeinot eivät enää tehoa. Suojellaksemme luontoamme ja sen tuottamia lukuisia palveluita, meidän on muutettava suojelu- ja hoitokeinojamme niin, että ne reagoivat koko ajan muuttuviin uusiin uhkiin. Puhutaan reagoivasta luonnonhoidosta. No mitä me voimme tehdä? Yksi voimakkaimmista keinoista suojella monimuotoisuutta on pysäyttää elinympäristöjen tuhoutuminen. Suojelualueet ovat tärkeä keino estää kallisarvoisimpien alueiden tuhoutuminen. Toinen tehokas keino on ennallistaminen. Näiden keinojen käyttöä voimme tukea ja vaatia esimerkiksi osallistumalla luontojärjestöjen toimintaan. Näistä ja monista muista vaikuttamisen keinoista jutellaan enemmän viimeisessä jaksossa. Mutta sitä ennen käsittelemme yhtä tavallisimmista monimuotoisuuden uhista, nimittäin elinympäristöjen pirstoutumista.